Odota. Istu. Seuraa, istu. Noin. Nyt saa kantaa. Lupan. Vapaa. Saa mennä. Tää on liina palta. Luonti! Vapaa, saa taas mennä. Niin, kyllä pysyy melkein perässä. Niin, hyvä painolastia kaulassa. Tervetuloa Imatralle. Nipsu! Tule! Hei, Nipsu ei halu tulla. Nipsu jäi sinne. Nyt tänne. Hyvä. Onko täällä karhuja? Tule. Vai haittaako lappu matkaa niin paljon? Hei. Tule Nipsu. Hyvä. Pitääks isi ottaa sen takinalle kantoa, että se karkaa kotiin? En ota. Hyvä Nipsu. Minne? Tie. Joo, hivenen imatralaista maisemaa melkein ihan keskustassa. Niin. Siellä on toinen hurimus ja siellä on tie kotiin ja mene. Hirveä kyyti. Siellä on toinen hurimus tuolla kaukana jossa. Hivenen osviittaa siitä, missä ollaan oikein koirien kanssa pööpöilemässä. Sellainen paikka. Otollinen paikka. Katsotaan, saadaanko illaksi paisti. Sero, etsi pupu, etsi! Etsi isille pupu! Missä pupu? Löydätkö pupun? Joku söpö kanalintuki kävis. Mitäs löysit? Mitä löysit? Etsi pupu. Etsi. Missä pupu?
Nyt löytyy jotain mielenkiintoista. Mitä? Voiko pakka jätä? Ja siellä on meidän nipsu. No niin, siis lähetti. Eikä lähetti. Nipsu! Anna tulla. Äläkä jurota. Siellä on jotain vintyä tuolla tiellä. Siellä olisi variksia, ei kun harakoitahan noi. Kun on valkoinen takki. Älä, siellä voi olla jotain syötävää. Laita rontti liekkaa ja toinen valjais, ei kun valjais, kun pantaa ja käydään katsoa, mitä siellä on. Tai sitten ei. Mitä toi nipsu nyt kangista? Otetaan nipsu rontti. Tänne. Tää ronttipanta, tai kiinni. Niin? Nyt löydettiin taas jotain muuta kuin se keppi. Hukkuko keppi? Missä keppi siellä on? Etsipä keppi. Ei se välttämättä löyvästä siellä. Täräntäräntärän! Hienosti odottaa. Isillä ei oo herkkuja. Kaikki on. Missä äiti? Äitillä on kaikki herkut. Niin. Räntäräntärän. Sinne mennään taas. Siellä mennään jossa. Ja siellä tullaan. Jep.